Kiitoksia, kiitoksia. Mä kirjoitin itselleni puheen, mutta se on tässä. Mutta joo, lähdetään liikkeelle tuosta, kun tässä on moneen kertaan sanottu, että mä oon oluen suojelija, että mitä se oluen suojelu sitten on. Niin mä sanoisin, että oluen suojelu on niin kuin luonnon suojelua. Että jos joku yrittää tehdä pahaa Simo Vehnä oluelle, niin mä laitan kahleilla itseni kiinni tähän olueeseen, enkä lähde pois siitä ennen kuin tämä olut jätetään rauhaan tai että poliisi kantaa mun putkaa. Mutta sitten, miten tähän on tultu sitten, että tällainen upea Simo Vehnä olut, jossa on muuten mun hieno, mahtava naamakuva tuossa on keskellä tuolla, niin miten tähän kohtaan on päästy? Ja se tosiaan alkoi siitä, että mä olin tekemässä havainnoivaa ja myös sellaista empiilistä kenttätyötä tuolla Tampereen Tammelassa oluen juonnissa. Ja sitten siinä jossain vaiheessa iltaa tuntematon ihminen nykäisi mua hihasta ja se muistaakseni olit sinä. Joo. Joku ton näköinen, eli Rauno Pere oli siinä sitten. Ja hän kertoi, että lähtisinkö mukaan tämmöiseen Pyynikin käsityöläispanimoon, että tehtäisiin vaikka olutta sitten mun kanssa ja joku Simo ollut. Ja mä sanoin, että lähdetäänkö heti taksilla, että mä olin niin valmiina hyppiä sunnille ja katon läpi, että tämähän on tämmöisen olut-ihmisen unelma, että saa oman nimikko oluen. No sitten, jos vähän laitetaan mutkia suoraksi, niin senhän jälkeen sitten mä oon osallistunut myös tähän oluen tekemiseen ainakin sitä kautta, että tämä on suunniteltu sitten huolella tämä herra panimomestari Tuomas Pereen kanssa, joka asuu heidän kerrostalonsa, missä he asuvat meidän kerrostalosta noin 10 metrin etäisyydellä. Se on ollut kätevä tuo suunnittelupuoli. Että lähdettiin miettimään, että millaista olutta sitten mä haluaisin, että on Simo ollut. Ja mä kerroin, että kyllä tuommoinen vaalea suodattamaton vehnä ollut tällä hetkellä meikäläisen niin kuin hitti ollut. Mutta me ruvettiin sitten maistelee ja Tuomas on maistattanut sitten, tuossa oli mukava toukokuu, että maisteltiin aika huolellisesti monia oluita siinä ja rattoisesti monta iltaa. Ja sitten valikoitu sitten loppujen lopuksi, että kyllä se vaalean suorittamaton vehnä oli tosiaan voissa olla, kun oli käyty kaikki oluet läpi siinä. Päädyttiin sitten siihen ja sen jälkeen sitten alkoi seuraava maisteluvaihe, että herra panimomestari sitten teki erilaisia olueria sitten tuolla sammioissa ja sitten taas se soittelee nyt maistelemaan ja meipäinen menee maistelemaan. Ja sitten se pikkuhiljaa alkoi muotoutua, että joo, ei tämä toimi ja ei tästä tule mitään ja eikä tämä. Ja sitten alkoi löytymään tämä huippumaku, 100-prosenttisen niin täydellinen maku löytyi sieltä ja se on nyt saatu tähän pisteeseen asti. Ja sen lisäksi, että ollut niin tuotekehittelyssä mukana tämän verran, niin mä myös olin sillain niin haalarihommissa tai tarkemmin sanoen, mä olin siellä panimolla. Mulla oli jessu päällä ja mä olin mukana mäskäyksessä, eli se oli se vaihe, kun valtaa viskottiin siihen valtavan kuumaan veteen ja vesihöyry nousi siitä niin, että meikäläisellä rillit huurussa siellä hirveä niin puku päällä ja siinä jessu päällä. Ja sitten se oli sellainen melan näköinen hämmen, jolla sitten hämmennettiin sitä. Mutta siinäkin on oltu vahvasti mukana tässä käytännön toiminnassa. Mutta kyllä tämä, jos mä nyt luonnettisin, että millainen hetki tämä on ihmiselle, joka on kokenut kaikenlaista ja nauttinut tästä elämästä ja paljon, niin tämä on sellainen hetki, että mä oon nähnyt 70-luvulla televisiosta, kun Lasse Viren voitti sekä Münchenin olympialaiset, Montrealin olympialaiset, 2 kultamitalia. Television puolella mä oon voittanut Venlan ja pari Telvistä. Mutta kyllä tämä nousee kaikkien niiden yli ja mä ihmettelen, että miksi Pirkanmaalla ei ole nyt liputuspäivä tänään. Tämä on niin suurinta, mitä voi olla tämmöiselle ihmiselle, joka on oluesta kiinnostunut, että tälle rinnalle nousee vain niin se tapahtuma, kun 7,5 vuotta sitten meidän perheeseen syntyi Frans poika. Ja mä näkisin nyt, että nyt näitä pikkusimoja on niin lisää tullut, että on Pirkanmaa, tämä on täynnä pikkusimoja, ja mä en halua sanoa tietenkään, että mikä mun lapsista on rakkain, että ne on kaikki mulle yhtä rakkaita, ja tämä on hieno hetki kyllä, ja mä kohta pääsetään korkkaamaan teidän kanssa ja puijaa sitä meininkiä. Mutta jotta mä en tässä nyt liikutu teidän edessänne liikaa, niin voisin lopuksi lukea teille itse kirjoittamani takaetikettiin tällaisen
luonnehdinnan tästä. Astu korkin alle. Koe korkin alapuolinen maailma ja ihastu. Simo Vehnäoluessa on maku, joka vie mielen mennessä.